I'm locked up today, so I'll be careful. Pääse Atte Sahäläsi. No sukka on ollut vähän hassa. Mokeet sitä varten. Tää kiekkoja kiinni. Ei se kyllä välttämättä ollut hampaa. Mutta se on siinä! No on! Niin, käydään nyt läpi vielä, kumpi tän voi. Se onkin siellä, mä en sitä tajunnut. Muista tilata Liiga Läpimurto-kanava ja napauta kellosta ilmoitukset päälle, niin saat aina ensimmäisenä tiedon uudesta jaksosta. Tässä jaksossa liigan puolustajien pistepörssiä johtava Topi Niemelä on mikitettynä Kärppien treeneissä. Jakson lopussa Ville Ottavainen tuomaroi Brad Lambertin ja Joakim Kemelin välistä piirustuskisaa. What's the new guy's name? Axel. Axel. You say Axel to him? You call him? Yeah. Or Rinden. You can say whatever you want. Axel is shoulder in Swedish. Really? Yeah. Okay. So I don't know why they have a name. It's Axel. Yeah. I don't know. Hyvä taisto! Sorry. Älä boiluun! Ei sä älä ottanutkaan vielä. Se kohta ala. I'm mic'd up today, so... You're... Mic'd up. Mic'd up? Yeah. So be careful. What do you say? Coachin tappoke! Mä se Atte Sahäläsi. Oho. Se oli hieno. Paljon teet pisteet? En muista. En muista. Monta maali? En oo laskenut. Joukku on tehnyt joku 45. Ota. Kus tän? Ei. Pihain! Ja Atte Sahälä. Ja Ohtomaan Sahälä. Hyvä isku. Se syö kumi. Miten? Lähden vielä lasketa. Ohjataan vaan. Thanks. Monesti me mennään. Keskä pussi sit. Hieno. Hyvä. Mä saatan laittaa niinku pitkältäkin tuolta vielä se. Jos mä lähden haastaa sitä kärkeä vastaan. Oli aika paljon tillu. Annetaan muutama kuti. Anna vaan! Liiku! Oho! Vaan viivaa! Aivan jeppis. Hieno. Vielä on! Vaan viivaa! Oho! Ei mitään vaan. Aukes aika hyvin siitä. Niin. Mulla! Hyvä huono vet. Rauha! Oho! Kolmen pakin ylivoimaksi aivan jees. Nilikkoja etten vaan, niin alkaa tulemaan. Ryttä viikkasi sievästi. Noin on vaatekaltissakin. Ja Atte Sahälä itse sen ulos tilanteesta. Siellä sähältää taas ohtamaan. Koko ajan. No niin, nyt on tarkka silin. Saa kiekko. Ja Sahältä. Hyvä killee. Nyt on kiinni. Skate! Hep! Beautiful! Hep! Ei kiinnosta. Hyvä feikki. Kyllä. Ottamaan huinuu taas siellä. Täällä hommaan tuttuun tyyli. Let's try to play tight. No sukka on vähän hassa. Play! Se oli mun mielestä. Oliko Ohtama? Sähälä. Sähälä. Mitenkä siis ei se ole tippunut suoraan? Älä syvää!
Oh, vielä! Maale! Did you score? Just hurting everyone. Yeah. It's okay. Tuliko taulu? Onneksi ei Lundegaama. Monta kiekko oli? 12. Ollaan me hyviä. Musta pakit sähäläisillä ohtamaan jo holvi. Ei mihinkään mustit. Ohtamaan sähälää toi sapas. Monesko kerto tänne? Hieno plummaa! Oli kaunista. Mokeet sitä varten. Ottaa kiekkoja kiinni. Se on kauni, tosi meet sinne. Ei. Hyvä plummaa! Tänäänkin. No otet. Ihan happoilu. Ihan happoilu. Auttaa. Kyllä tämä on yhtä grindamista koko elämää kyllä. Kaikki mitä lähtee on löytyy jo. Jos on sun ylärimmaa tarin luistella. Tottunut maaliin laittaa ne etuun. Mä pelaan kaikkien puolesta. Häh? Se on sulla maalipeli, sinä se on. Kynät ja paperit esiin. Seuraavaksi Ville Ottavainen toimii tuomarina, kun Brad Lambert ja Joakim Kemel piirtävät liigaseurojen logoja. No niin, että olisi minuuttia aikaa piirtää tää. Tämä on ihan hyvän näköistä. Vähän eri taktiikalla tehdään liikkeellä. Ei se kyllä välttämättä ollut hampaa. Ei joku. Kyllä niinku... Voitto menee, hyvä yritystrajilta, kyllä voitto menee tänne näin, että mä nyt tiedän, mikä se on, joku peikko. Se lähti ihan hyvin. Niin. No täällä on ihan hyvää hahmotelmaa, niin kuin, että jos on muutama... Tuolla ei ole suuta. Muutama kymmensikon... Ei mä kerran tekee sille mitään. Ja se on ollut aika hyvä. Aika tuli ihan vastaan, mutta kyllä voitto silti menee tänne. No niin, sitten olisi 45 sekkaa aikaa piirtää pää. Pahoja kyllä pistää. Jotka on kyllä piirtänyt ennen. Sari vaan pärjää. No siellä on yksi kertaa. Ei, kyllä ei sulla ole mitään muuta. Siinä on joku tonne. Jokka varmaan käy aika lopuun, se on hyvä näköistä. Nythän nämä... Laitan nyt näin lopukin kirjaimme sinne. Oho! Se heittää tommoin! Noniin. Se unohti noin hakaset tuolta alhaalta. Ja siis unohti tuo Aan tuolta lopustakin, että... Kyllä niinku Bradilla lukee joukkojen nimi, niin kyllä tää menee Bradille, mutta tota... Kyllä mä olin niinku luottavainen suhuutua ensimmäisen S-suhteen, että tuo on ihan niinku oikein näköinen. Siis mulla meni noin kirjaimet aivan sekaan. No niin. Näytähän sitä vielä. Sulla ees lue sitä. Ei niin. No, sulla on tommonen... Mä en tässä sukellusalus tuo. Tää on ihan väärän muoto. Niin joo. Tää on ihan pyörästä. No niin. Se olis 30 sekkaa aikaa kirjoittaa tää. Hyvät näköistä on molemmat.
Ei se kyllä noin. Mä muistan. No. Tässä olisi kahta kysymystä. Ei ole kahta kysymystäkään, kyllä voitte näyttää vielä, mutta tota... Ja tää menee... Mikä sä teet? Mutta kyllä tää menee jokeelle tää erää. Sitten ois 15 sekkaa aikaa. Nyt pitää olla nopea piirteä tää. Ja diiteilää kannattaa kattaa vielä nopeasti. Miten päin se meni tähän? Aika hyvä. No niin. No. Näyttäkää nyt meidän kameralle. Tää on niinku jokeilla aika vahvaa suorittamista täällä. Perustele. No, laitan sen perustele. Mikä toi sun numero on tuolla? Sulle tuota vuotta. En mä muista. Sulla on ihan niinku tuo mallikin on tommonen, mikä toi vuotta? No se on siinä! No on! Niin, käydään nyt läpi vielä, että kumpi tän voitti. Se onkin siellä, mä en sitä tajua. Kato tuota tekstiä. No eihän onhan. Toi on karvea toi. 1920 pistettä. Voit sä ottaa tasapeliä? No, ei voi, kun tää on ihan selkeä. Et sen tunoha, toi on aika tärkeä detaili. Niin, se on kyllä aika tärkeä detaili. Sulla on muoto ihan, mut sitten tuolta jokeilla... Mulla on tää, on sulla... Niin, ja mulla on viivat ja... No jokeilla on viivat. Mä annan oikeestaan prädille, tuo muoto oikeesti... Toi on karmea toi tuomari. Se on tärkeä tässä. Sä sulla on tuo muoto, tuo on tappara. Nyt tää on tappara logo, joo. Protestilla voi. Paljon oikeastaan käy haasta. Haasta. Eli mulla on käytös vielä. No. Nyt tässä 20 sekkaa aikaa, viimeinen kierros, niin piirtää tää. Siellä on monen näköistä kiekuraa. Katselet sä jostain? Yes, aika. Tässä näkee kyllä, että toinen on pelannut koko ikäisen jypissä ja toinen on toinen kysyä. Mikä tää on, mutta tota... Näytä nyt jokin sitä sun. Kyllä nyt tällä kertaa niin voitto menee tänne. Tänne, onhan tuo... Se on oikeesti melkein... Paijassa vois olla. Niin, vois. Ihan hyvin. Ei kukaan... Ei mitään. Kyllä mä nyt myönnän mun tappu. Mutta toisaalta mä en voinut saa tästä. Seuraavassa jaksossa on luvassa syksyn recap, jossa tarkastellaan läpimurtopelaajien suorituksia runkosarjan aikana.